Moro moro, nyt jatkuu Elite Fourin läpäiseminen. Nyt on Bruno vuorossa ja se selittää, että kuinka se on hapa treenannut noitten se Pokemonien kanssa. Nyt se on ihan ultimaatti timmi kunnossa ja heittää, että kun hienot karate huudot siihen ja lähtee taistelukäyntiin. Sitten ollaan tosi syrjäytyneen näköinen Sprite, olisi nyt luulla, että jos vaikka vetänyt jonkun kunnon posen tuohon, mutta se makailevat oliksi maassa. Niin siellä on jostain kumman syystä kaksi kappaletta onikseen. Mä oon siellä nyt luullut, että siellä on pelkkiä fighting-tyyppejä. Ja ne peruskaavan mukaan lähtee ykkösellä. Molemmat. Surfilla. Ja tää vielä critical hit, et niinku ei jäänyt mitään jäljelle. Niin tää on sit vähän nopeampi ryhtymä tää matsi, niin silloin vaan noin kaksi onyxia ja kolme fighting pokemonia. Et menee vähän vähemmän aikaa vaan. Hänellä on Hitmonlee ja Mega Kick laitetaan. Ja se tekee aika mielettömän paljon damagea. Ja onneksi Sleep Powder osuu. Hyvä homma. Ja nyt laitetaan vaan Psyhikilla. Ainoa huono homma tässä tilanteessa on se, että ton Hitmonleen Special Defense on yllättävän hyvä, niin se ei voi niinku millään tavalla lähteä ykkösellä tästä. Mutta sieltä menee niinku tasan puolet, ja sieltä tulee tuo Special Defense droppi, tai lasku. Kun olisi ollut sellainen mahis, että nyt sillä olisi jäänyt joku 1 HP, koska sit lähti äsken puolet. Mutta kun saatiin tiputettua Special Defenseen, se lähti. Mielettömän hyvä säkä havaittu. Sitten on Hitmonchan. Me ollaankin tällä kertaa nopeampi, aletaan Sleep Powderi. Mä rakastan nyt Sleep Powderia. Tää on niin mielettömän hyvä isku. Ja paremmin osuu kuin Hypnosis. Ja Psyhic. Ja se vie itse asiassa vielä vähemmän kuin äsken. Mä muistin, että täällä olisi ollut huonompi Special Defense. No joka tapauksessa nyt laitetaan vielä yksi Psyhic. Ja sille jäi just tolleen toi 1 HP, miten mä luulin, että Hitmonleelle jää. Mut se jääkin tolle Hitmonchanille. Ja nyt tehdäänkin tämmönen supertaktiin, nimittäin se käyttää Full Restore ja parantaa sen HP ja Sleepin. Niin täältä tulee uusi Sleepy. Kyllä mahtaa nyt Bruno ketuttaa. Ei viitti sanoa rumemmin. Ja laitetaan uutta psykikkiä tilalle, kun siis, no joo, uutta psykikkiä tulemaan. Ja nyt tulee taas Special Defense-lasku. Ja nyt se lähtee seuraavaan Psyhikille. Et pomo hoiti duunin tosi hyvin. Sinne tipahtaa. Siitä on enää jäljellä Machamp. Tossa noin. Laitetaan Sleep Powderi, mutta menee ohi. Ja nyt sattuu Rocktomb. Pomo lähti maihin. Ois lähtenyt varmaan vaikka ois ollu täydet HP. Mitähän mä sit laitoin? Mä laitan Triplaan. Triplaan nimittäin kaikkien huonoin. Tässä Elite Fourissa ei tehnyt täällä oikein mitään. Se näkyy vissiin kerran tai kaksi. Tää on nyt se yksi kerta. Näkyy vissiin enää toisen kerran. Eli ihme touhu. Crosschop jättää meille 22 HPta. Ja sit aina näitten näillä voimakkaimmilla, tai jos meillä on iso leveli, on aina sitrusperry, niin se parantaa noit vähän. Ja lähtee kahdesta drillpackista. Jos varmaan muuten käyttänyt Full Restoren, mutta se paransi sillä verryllä, eli se oma verry tappoi sen. Tuli vähän lisää massia, ja se ihmettelee, miksi se häviää, ja ensi jaksossa jatkuu. Moro.